Te olette kuunnellut kaksi tiukkaa asiaesitelmää tänä aamuna ja kaikki on vähän väsyneitä ja odottaa ruokailua, joten yritän tästä ensimmäistä tehdä vähän kevyemmän. Seuraavaan sitten ruokailun jälkeen, jolloin kaikkia nukuttaa joka tapauksessa. Sain huolestuneen viestin joku viikko sitten, että tänne on ilmoittautunut vain 20 ihmistä, mutta ilmeisesti on enemmän paikalla. Kaikki puhujat on täällä fossiilia saavuttaneita ja eläkkeellä, minä mukaan lukien. Ja mä en yritäkään koskaan kilpailla näiden lääkärien kanssa, joilla on niin hirveästi yksityiskohtaista tietoa. Mun taustani on insinööri, josta Mikkokin jo puhui. Ja Mikolla ei ole aikaa ollut katsoa jääkiekkoa ja monia muita asioita. Minä rohkeasti katselen niitäkin ja olen kovasti kiinnostunut. Sen takia mun esitys on paljon pinnallisempi kuin näiden lääkäreiden. Tämä otsikko on Reinikaisen Pekan antama ja sen ympärillä yritän hiukan puhua. Tein sen virheen aikana, kun minua pyydettiin puhumaan eri puolille, että sitten kun mä olen eläkkeellä, niin sitten mä tulen. Ja nyt niitä kutsuja on satanut, että me on ajettu ympäri Suomea ristiin rastiin ja välin lentokoneellakin menty Ouluun viime aikoina. Mutta niin kauan kuin voimia on, niin mikäs tässä. Ja niin kauan kuin yksikin kuulija on paikalla, niin hyvä. Mä aloitan ihan eri päästä kuin nämä edeltäjät, ja mä aloitan Raamatun kohdalla. Me luetaan mun vaimon kanssa joka aamu yhdessä Raamattua, ja ihan äskettäin viidennestä Mooseksen kirjasta törmättiin tähän jakeeseen. Mutta tähän päivään asti Herra ei vielä ole antanut teille sydäntä ymmärtääksenne ja silmiä nähdäksenne ja korvia kuullaksenne. Loppujen lopuksi näissä asioissa ei ole kysymys siitä, että me voitaisiin vakuuttaa ihmiset jollakin yksityisellä tosiasialla tai fossiililla tai iänmäärityksellä tai kivinäytteellä tai muulla, vaan kysymys on ihmisen perimmäisestä uskosta ja halusta uskoa. Ja aito usko syntyy aina sillä tavalla, että Jumala antaa sydämen, että me voimme ymmärtää. Mä voisin hyvin väittää, että aloittaen vain tieteen teon, niin faktat vakuuttivat minut siitä, että evoluutio on väärässä. Näin ei ollut, vaan Jumala tarttui kiinni muuhun noin 45 vuotta sitten ja lähinnä synnin kautta ja pysäytti mut ymmärtämään, että mä olen jotakin muuta, mitä luulin olevani. Eli kaunis, komea, nuori, rohkea, älykäs, viisas. Vedin 30 leukaa silloin. Hyppäsin seivästä, olin 15-vuotiaiden Lahden piirin mestari ja niin poispäin, ja täynnä itseäni, kunnes Jumala pysäytti. Ja sen jälkeen hän antoi mulle sydämen ymmärtää asioita eri tavalla. Ainoa keino, jolla ihmiset alkaa ajatella uudella tavalla, on, että he saa uuden sydämen. Ja näiden seminaarien tarkoitus ei ole muuta kuin rohkaista kristittyjä seisomaan uskonsa perustalla ja ymmärtää, että meillä on myös älyllisiä ja perusteltavia syitä tähän kaikkeen. Kun Paavali törmäsi pakanoihin aikana Ateenassa, apostolien teot 17, hän aloitti puhumaan heille luomisesta ja Jumalasta, joka antaa kaikille elämän. Ja suurin osa ihmisiä meni pois ja pudisteli päätä ja piti häntä hassuna. Osa uskoi. Eli itse olen käyttänyt näitä asioita aina ympäri maailmaa eräänlaisena vieheenä, syöttinä, houkutellakseni ihmisiä ajattelemaan. Ja kun ihmiset kysyy minulta, mitä mä teen työkseni, niin mä usein sanon, että mä olen kalastaja, mä olen kalamies. Ja tarkoitan, että mä olen ihmisten kalastaja. Yksi herkullinen syötti on nämä aiheet tuolla tiedemaailmassa. Katsotaan hiukan, mitä erilaisia käsityksiä tieteestä on. Tämä oli ihan äskettäin meidän espoolaisten länsiväylässä akatemian johtajan sanat. Tiede on objektiivista, itse korjaavaa, sitä voidaan testata ja se edistyy.
Tällä tavalla tiede modernin ihmisen ajattelussa on sama kuin ajattelu. Vain tieteellinen ajattelu on oikea ajattelu. Ja tästä seuraa se, että usko ja uskomukset on erotettu tästä järkevyyden mantereesta, ajattelun mantereesta, oman subjektiivisen kokemuksen alueelle. Niillä ei ole mitään tekemistä todellisuudessa kanssa. Ne on meidän päässä olevia asioita. Ja tämä sama henkilö, Arja Kallio, Suomen Akatemian ohjelmayksikön päällikkö, kirjoitti siinä, että homeopatian lisäksi muina pseudotieteen perinteisinä lajeina pidetään telepatiaa, astrologiaa ja kreationismia. Eli usko siihen, että todellisuus on luotu, on pseudotiedettä meidän akatemian johtajien mielestä. Tiede on kuitenkin hyvin monenlaisia asioita. Helsingin Sanomat kirjoitti viitaten New York Timesin otsikkoon 50 vuotta sitten, että savukkeiden poltto ei aiheuta keuhkosyöpää. Jos mä tällaista väittäisin nyt, niin mua pidettäisiin omituisena. Ja tämä sama artikkeli kertoo, että tämä väite perustuu noin 350 riippumattomaan tieteelliseen tutkimukseen. Ei ole mitään todisteita, että tupakasta olisi haittaa. Tänä päivänä tällainen käsitys on lähinnä huvittava. Eli tieteellä on monia kasvoja, tiede palvelee monia herroja. Ja jos sitten kerrotaan, että tänään tutkimuksen rahoittajina oli tupakkateollisuus, niin kaikki ymmärtää heti, että ahaa. Eli tieteen rahoittajilla, tieteen tekijöillä on aina taustalla joitakin voimia. Tiede palvelee monia herroja. On hyvin erilaisia tieteitä. Mä otan muutamia esimerkkejä, koska sana tiede on sellainen sama kuin vähän Mikon mainitsema evoluutio, että se voi tarkoittaa mitä tahansa. Tiede voi myös. Itse olen tehnyt kokeellista tiedettä koko elämäni. Ja silloin tutkitaan sitä, mitä tapahtuu. Tälläkin alueella on monta asiaa, joiden kohdalla kiistellään. Eli silloin, kun me voidaan tutkia sitä, mitä nyt tapahtuu, niin silläkin alueella on paljon kiistanalaisia kysymyksiä. Maitorasvojen vaikutus on yksi sellainen. Maitoa ei pitänyt äskeisen esityksen mukaan juoda. Itse juon sitä, mutta teen 3 litraa päivässä. Ja on mielestäni säilynyt kohtalaisen solakkana. Maitorasvat on negatiivisia tai suuret uudet tutkimukset väittää, että ne eivät olisi sellaisia. Itse olin Suomen Sokerilla tutkimusjohtajana ja me oltiin ylpeitä, että me tuotiin hedelmäsokeri markkinoille. Nyt hedelmäsokerin aineenvaihdunta on osoittautunut sellaiseksi, että se ei olekaan niin hyvää kuin aikanaan luultiin. Suolan yhteys verenpaineeseen pidetään itsestään selvinä. Luin äskettäin ison tutkimuksen, että se ei olekaan niin selvää. On tärkeämpää, että syö vihanneksia ja hedelmiä ja muita, ja silloin suolalla ei olisi niin suurta vaikutusta. Lääkärit voi olla tästä eri mieltä. Antibiootteja pidettiin ihmelääkkeinä, mutta meillä on antibioottiresistenssiongelma. Kolesteroli, meillä on määritelty tietynlainen kolesteroliarvo, ja sen ylittävät ovat tuomittu sairaiksi, ja heitä lääkitään yhä suuremmilla määrillä. Ja kuitenkin tiedetään, että se haitallinen kolesteroli on haitallista vasta, kun se hapettuu sellaiseen muotoon, että se alkaa saostua. Silläkin alueella käydään kiistaa. Geenimuokattu ruoka on yksi sellainen kiistelyn kohde, vaikka me voidaan tutkia ihmisiä, jotka syövät sitä. Ilmastonmuutosta kiistellään, tosin pidetään niitä, jotka epäilee ihmisen aiheuttamaa ilmastonmuutosta fanaatikkona, epätieteellisinä, mutta on olemassa paljon tutkijoita, jotka on eri mieltä siitä. Masennuslääkkeiden käytöstä olette lukeneet, varmaan monet on sitä mieltä, että niistä olisi enemmän hyötyä usein kuin haittaa. Kännyköiden säteily, siitä kiistellään jatkuvasti. Sitten on olemassa historiallinen tiede, ja se tutkii sitä, mitä on tapahtunut, ja silloinhan me ei voida enää tehdäkään mitään kokeita. Puhutaan universumin alusta, maapallon historiasta, elämän historiasta, ihmiskunnan historiasta. Ne on ainutkertaisia tapahtumia, me emme voi tutkia niitä. Eli tiede-sana tässä yhteydessä merkitsee sitten jotakin muuta. Se ei olekaan enää sellaista, jota kaikki voi mennä toistamaan ja kokeilemaan. Kun mä tutkin kokeellista tiedettä, mä voin tehdä kokeen täällä
Mä esimerkiksi voin pudottaa tämän kynän, koe, jonka olen tehnyt monen yleisön edessä. Te näette, että se putosi. Te kuulette, että siitä kuuluu ääni. Me voimme tutkia putoutumisnopeutta. Me voidaan tutkia, kuinka nopeasti ääni kantautuu kuulijan korviin. Mä voin mennä Japaniin ja tehdä saman kokeen, ja se on aina toistettavissa. Tällä alueella tieteentekijöillä ei ole kovin paljon ristiriitaisia käsityksiä, mutta näissä alueissa on. Mutta sitten on vielä yksi tieteen alue, joka koskettaa ihmistä. Kuka on ihminen? Ja silloin tullaan psykologiaan, tullaan kasvatustieteisiin, tullaan oikeustieteisiin. Silloin tulee erilaisia näkemyksiä ja muita maailmankuvallisia asioita vielä voimakkaammin esille. Onko ihminen hyvä? Onko hän kone? Onko hän langennut, syntinen, Jumalan kuva? Riippuen siitä, mitä me ajatellaan ihmisestä, niin me käsitellään ja kohdellaan häntä eri tavoin. Ja hoitokeinotkin on hyvin erilaisia. Jos ihminen on kone, niin silloin pelkästään koneistoon pillereillä puuttuminen tekee ihmisestä hyvin toimivan koneen. Eli tieteitä on monenlaisia. Tässä on viimeinen käyrä ilmaston lämpenemisestä, ja siinä on kuva kaverista, joka on ollut kehittämässä NASAssa tekniikkaa, jolla mitataan alemman ilmakehän lämpötilaa. Ja tästä käyrästä näkee ainakin sen, että viimeiseen 14 vuoteen ei ole tapahtunut mitään muutosta. Ja tämä kaveri on kirjoittanut kirjan, miten nämä kirjan nimi Climate Confusion, How Global Warming Hysteria Leads to Bad Science, Pandering Politics and Misguided Policies. Hän on yksi niitä kriitikkoja, joka on sitä mieltä, että ihmisen vaikutuksella on hyvin vähän tekemistä ilmastonmuutoksen kanssa. Maailman suurin tieteellinen kokeilu on menossa kännyköiden kanssa. Tässä vähän huumori mielessä on kirjoitettu, että jos kännykän mikroaaltosäteily huolestuttaa, niin pane popcornia korvaan, kun se poksahtaa, on aika sulkea puhelin. On paljon kirjoituksia, ja viimeisin kirjoitus oli Länsiväylässä myös tästä samasta asiasta. TKK-professori kirjoitti, että vain fanaatikot väittävät, että kännykkä aiheuttaa ongelmia. Ja kuitenkin on lapsia varoteltu vähän. Ja monet asiat, niin kuin tupakka tai röntgensäteily tai muu, vaikuttaa vasta pitkien aikojen kuluessa. Eli on tahoja, jotka on sitä mieltä, että on parempi, että tätä ei koko ajan pidä korvallaan ja pienestä lapsesta lähtien käytä kännykkää. Mulla ei tähän mitään erityistä kantaa ole, koska en ole koskaan tutkinut, mutta se osoittaa, että tieteellä tarkoitetaan monia asioita. Toisin sanoen kokeellisen luonnontieteen erimielisyydet, ne ratkeaa yleensä helposti, jos tutkijalla on käytettävissä laitteet ja samat lähtöaineet ja he testaa asioita. Tällaista tiedettä on itse tehnyt koko ajan. Ja silläkin alueella sitten tutkimustuloksen ja mittalaitteiden tarkkuuden ja mitattavan asian niin kuin mitä mä mittaan, niin sillä on paljon merkitystä siitä, miten mä sen tulokseni ymmärrän. Mutta filosofian erimielisyyksiä ei voida ratkaista tällä tavalla. Ja silloin tulee mukaan ihminen ja hänen maailmankuvansa ja uskonsa. Mikä ei tarkoita sitä, että erilaisia uskoja ei voisi vertailla ja niitä perustella. Mutta niitä ei voi tieteen avulla ratkoa. Sokrates, Platonin Phaidon teoksessa. En löytänyt tätä suomenkielistä käännöstä tähän hätään, mutta käänsin englannin kielestä Cambridgen University Pressin julkaistema tekstistä tämän tekstin. Tämä on vähän kömpelökäännös. Vaimoni naureskeli tälle, mutta se johtuu siitä, että sen pikaisesti tein. Vakuutummeko siitä, että kaikkia olemassa olevia asioita ja tätä universumia hallitsee irrationaalisuus ja sattumanvaraisuus, vai päinvastoin, kuten mistä edeltäjämme vakuuttuivat, niitä hallitsee mieli ja tietty ihmeellinen älykkyys. Sellainen, joka väittää, että meidän ajatukset ovat tässä amerikkalaisten kreationistien keksintöä, niin ei voi olla enempää väärässä, jos katsotaan historiallista todistusaineistoa. Sokrates pohti samaa asiaa. Että on kahdenlaista ajattelua. Kaikki on ainetta.
koko maailmankaikkeutta hallitsee sattumanvaraisuus ja järjettömyys, tai tätä hallitsee mieli ja ihmeellinen älykkyys. Tämä kiista on hallinnut ihmiskuntaa Edenin paratiisista lähtien. Silloin meidän täytyy käyttää filosofisia lähtökohtia. Ja filosofit puhuu päättelystä parhaaseen selitykseen. Kun me nähdään joku ihmeellinen otus, niin paradigma, viitekehys, ajattelun kehys, joka hallitsee tiedemaailmaa, on se, että elävät organismit voidaan parhaiten selittää sattumanvaraisten mutaatioiden ja valinnan avulla. Toinen vaihtoehto, jota Sokrates tuossa jo pohti, on, että elävät organismit ovat mutkikkaita informaatiota käsitteleviä järjestelmiä, jotka voidaan selittää parhaiten älykkäillä syillä. Ja näin on useimmat ihmiset, useimmat kulttuurit aina ajatelleet. Ja sen takia kaikkialla palvotaan jotakin näkymätöntä jumaluutta syynä kaikelle. C.S. Lewis, jonka monet teistä tuntee, sanoi, että evoluution puolustajien fanaattiset ja kieroutuneet asenteet ovat saaneet minut ajattelemaan, että saatat olla oikeassa siinä, että evoluutio on keskeinen ja radikaali vale elämäämme hallitsevassa valeiden verkostossa. Ihmisen perimmäiset uskonnolliset ajatukset saa esille, kun alkaa ronkkia hänen perimmäisiä uskonnollisia ajatuksia. Jos sieltä tulee tunteenomaisia, fanaattisia reaktioita, niin silloin me tiedetään, että nyt me ollaan asian ytimessä. Sanalaskuissa sanotaan, että ihmisen ajatukset on niin kuin syvät vedet, mutta ymmärtäväinen mies ne ammentaa esiin, saa ne pinnalle. Ja siinä on meidän kristittyjen taito oltava, että me saadaan ärsytettyä ihminen niin, että hänen fanaattinen uskonnollisuutensa tulee pinnalle. Mä on 3 vuotta tutkittu yhden lähes meidän ikäisen ulkomaalaisen pariskunnan kanssa Raamattua. He ovat tiukasti katolisesta taustasta, johon perustuu se, että ollaan hyviä. Ja me ollaan heidän mielestä aivan poikkeuksellisia hyviä mun vaimon kanssa, vaikka me on kuinka yritetty vakuuttaa, että näin ei ole. Nyt kun me on Johanneksen evankeliumissa päästy 12 lukuun, niin yhtäkkiä he on alkanut tajuta, mistä tässä on kysymys. Ja he eivät olekaan hyviä, ja he ovatkin kuolleita, ja he ovat sokeita. Ja seuraus on ollut mielenkiintoinen. Toinen tästä pariskunnasta, joka yleensä puhunut mitään, alkoi vuodattaa ihan hirveästi perusteluja, kuinka katolilaisuus on hyvä ja he on hyvä ja niin poispäin. Mutta meillä on niin hyvä yhteys jo, että me jatketaan tätä tutkiskelua. Et nyt Jumala on alkanut avata heidän ymmärrystään ja me ollaan siitä iloisia. Meillä on tällä hetkellä 4 erilaista raamattupiiriä menossa hyvin erilaisten ihmisten kanssa. Tapasin Paul Feyerabendin Sveitsissä. Hän oli fyysikko, tieteen filosofi. Häntä kutsuttiin tieteen kauhukakaraksi. Hän oli Berkeleyssä myös yliopistossa. Hän oli Hitlerin armeijassa kapteenin arvoisena itävaltalaisena, haavoittu siellä niin vaikeasti, että kärsi koko loppuikänsä. Paul Feyerabend sanoi nuoren, että tiede on tiedon perusta, tiede on empiiristä eli kokeellista. Ei-kokeelliset hankkeet ovat joko logiikkaa, kuten matematiikassa, tai hölynpölyä. Hän olisi ilman muuta sanonut, että kaikki nämä ihmistä koskevat psykologit ja muut on pelkkää hölynpölyä. Näin hän ajatteli nuorena. Mutta vanhempana hän kirjoitti, ja tällä mä oon tämän oman kirjani avannut. Tiedemiehet haluavat tehdä säännöistään yleispäteviä. He käyttävät argumentointia, loppausta, painostuskeinoja, vähättelyä, propagandaa saavuttaakseen päämääränsä. Kun ihminen alkaa puolustaa omaa uskonnollisuuttaan, hän alkaa käyttää kaikkia keinoja. Mikko näytti hyviä kommentteja, miten sinuun on netissä reagoitu. Pekka on aivan toivoton. Mitä hän meitä kerran? Mä mietin netissä sitä lausetta, missä oli Pekka, minä ja Kimmo Pälikkö. Mutta mä olin Matti Huuhaa Leisola siellä joka tapauksessa.
Ja sama Paul Feyerabend sanoi, että tieteestä on tullut aggressiivinen ja dogmaattinen uskonnollinen instituutio. Siis kun me kohdataan ei tätä laboratoriossa kokeita tekevää tiedemiestä, ei hän edes ajattele tällä tasolla. Useimmat kokeellisen tieteen tekijät ovat vanhoja positivisteja, jotka ajattelevat, että tiede on neutraali ja etsii totuutta. Mutta me kohdataan tämä tiede tällaisena massiivisena, modernina, uskonnollisena järjestelmänä Suomen Akatemian, yliopistojen, koulujen, biologian kirjojen kautta, niin siellä me kohdataan tämä aggressiivinen, dogmaattinen, uskonnollinen instituutio, joka hallitsee meidän kulttuuria. Jotkut sanoo sen hyvin suoraan. Richard Levontin sanoi, että tiede on ennalta sitoutunut materialismiin, ja tämä sitoutuminen on absoluuttista. Carl Friedrich von Weizsäcker, joka oli Saksan liittopresidentin veli, fyysikko ja filosofi, sanoi, että tiede ei sulje pois luomista johtopäätöksensä, vaan metodologisen lähtökohtansa kautta. Metodologiamme ei olisi rehellistä, jos kiellämme tämän. Luominen suljetaan modernissa tieteessä lähtökohtaisesti pois ennalta, ei niin, että tulokset sen sulkisivat. Meidän kulttuuria hallitsee, toisin sanoen, naturalistinen luomiskertomus. On kaksi luomiskertomusta, teistinen ja naturalistinen. Ja se näkyy, kun sitä oppii lukemaan vaikka missä. Solubiologian professori Coloradon valtion yliopistossa sanoi, että on myönnettävä, että tällä hetkellä ei ole yhtään yksityiskohtaista darwinistista selitystä minkään biokemiallisen tai solusysteemin evoluutiolle, vain joukko toiveajattelua. Mutta hän sanoi, että meidän on periaatteessa hylättävä ajatus siitä, että tämä sattuma ja välttämättömyys korvattaisi älykkäällä suunnittelulla. Eli se, mistä Sokrates puhuu, niin siitä puhuu tämäkin kaveri, mutta hän on tehnyt valintansa. Hän periaatteessa on sulkenut pois luomisen jo ennalta, aivan kuten Levonttiin täällä sanoo. Kysymys siitä, miten elämä sai alkunsa. Tämä kuvan mä sain Paul Nelsonilta. Mä tykkään tästä kuvasta, koska sillä voidaan havainnollistaa monta asiaa. Paul Nelson, jotka tuntee, niin hän on just juossut New Yorkin maraton. Aikaa 5 tuntia. Mikä on kunnioitettu saavutus, koska me viimeksi kun tavattiin, hän painoi paljon yli 100 kiloa. Hänkin on tullut miehen ikään ja huomannut, että terveydestä pitää huolta. Kysymys. Tässä on saari, johon on kätketty aarre. Ja se aarre tässä tapauksessa tarkoittaa tietoa, miten elämä on syntynyt. Ja tätä saarta on kaivettu ja kuoppia joka paikkaan pitkän aikaa. Paljon yli 100 vuotta, ja vastausta ei ole löytynyt. Tällä saarella on yksi alue, johon ei saa mennä kaivamaan. Ja valitettavasti se vastaus on siellä. Ja se on toisin sanoen se, että älykkäät syyt ovat elämän synnyn takana. Mutta se on kielletty alue naturalistisen uskon maailmassa. Ja tällä tavalla tämä naturalismi rajaa todellisuuden itse asiassa hyvin keinotekoisesti. Se esittää kysymyksen, mikä materialistinen selitys on paras selitys, ja silloin vain luonnolliset prosessit kelpaavat vastaukseksi. Tieteellinen kysymys olisi, että miten elämä syntyi maapallolle, ja silloin voimme pohtia, selittääkö luonnolliset prosessit vai tarvitaanko ulkopuolista älykkyyttä. Mutta moderni tiede ei enää ajattele tällä tavalla. Moderni tiede on rajannut todellisuuden naturalistisen uskon takia vain sille alueelle saaresta, josta aarretta ei löydy. Termi aukkojen jumala, johon usein törmää, tämä on John Lennoxin oivallus. On olemassa kahdenlaisia aukkoja. Yksi aukko on se, että me emme tiedä, ja me emme todella tiedä monia asioita. Esimerkiksi solun toiminta on vielä aika paljon arvoituksellista. Perimän rakenne ja sen mekanismit ja säätelyt on arvoitusta, me emme tiedä. Ja siellä meillä on aukkoja, jotka voidaan lisääntyvän tiedon kautta täyttää. Mutta sitten on olemassa periaatteellisia aukkoja.
joista Mikkokin tavallaan puhui tuossa. Ikiliikkuja ei onnistu, tai alkemia ei toiminut. Ja yksi periaatteellinen aukko tässä evoluutiokysymyksessä, mä käytän esimerkkiä, on, jos meillä on kirjoitettua tekstiä tai tekstiä tuolla, niin vaikka me kuinka tutkittaisiin paperia ja painomustetta ja sen kemiaa, niin me emme saa selville kirjoitetun tekstin alkuperää. Ja biologia on täynnä informaatiota, vaikka me kuinka tutkimme sen kemiaa ja fysiikkaa, me emme saa selville biologin ydinolemusta. Eli on olemassa periaatteellisia aukkoja. Ja nyt kun kristittyjä syytetään siitä, että panee Jumalan aukkoihin, niin itse asiassa käykin toisinpäin, naturalisti panee oman evoluutiouskonsa näihin periaatteellisiin aukkoihin, jotka ei ole selitettävissä luonnontieteen keinoin. Totta kai ihmiset ovat syyllistyneet siihen, että he ovat panneet Jumalan tekemään kaikkia sitäkin, mikä on selitettävissä, mutta se on toinen asia. Näillä asioilla on syvällinen merkitys. Viktor Frankl, joka kävi Auschwitzin läpi, hän sanoi, että nämä kaasukammiot on äärimmäinen seuraus teoriasta, jonka mukaan ihminen on vain perimä ja ympäristön tuote. Ja hän oli ehdottoman vakuuttunut siitä, että keskitysleirejä ei valmistettu missään ministeriöissä, vaan tieteentekijöiden, filosofien työpöydällä ja luentosaleissa. Eli se, mitä me nähtiin sitten toteutuvan, oli seurausta tietynlaisesta ajattelusta, joka lähti jo Saksassa 1800-luvun puolen välin jälkeen. Ja sieltä luonnollisena seurauksena natsit alkoi toteuttaa sitä, mitä tiedemaailma oli opettanut jo pitkään. Jack Monod sai Nobel-palkinnon sillä alueella, jossa itsekin on tehnyt työtä, eli entsyymien ja mikroobien kanssa. Hän sanoi, että olemassaolon taistelu on heikkojen tuhoaminen, on hirvittävä prosessi, jota vastaan koko moderni etiikkamme kapinoi. Ja hän on hämmästynyt siitä, että kristitty puolustaa ajatusta, että tämä on juuri se prosessi, jota Jumala käytti, kun hän käynnisti evoluutiotapahtuma. Jack Monod, joka on kirjoittanut kirjan Sattuma ja välttämättömyys, joka oli ateisti henkeen ja vereen, ihmetteli, kun kristityt hyväksyy tällaisen ajattelun. Tämä on uudesta Nature-lehdestä ihan äskettäin Animal Behavior, jossa kuvataan joukkoa urosapinoita, jotka on tappaneet juuri heimon johtajan. Ja lehden ydinajatus on se, että tappaminen on keino eliminoida kilpailijat silloin, kun tappamisen hinta on alhainen. Jos simpanssit tappavat sopeutuakseen, niin ehkä myös muut lajit ihminen mukaan lukien. Saksassa oli eläintieteilijöitä, jotka 1800-luvulla sanoi juuri saman asian. Tappaminen on luonnon laki ja se vie evoluutioita eteenpäin. Tappaminen on hieno ja upea asia. Ja meidän ei tulisi sitä kaihtaa. Toisin sanoen näillä ajatuksilla on erittäin paljon merkitystä. Kompromissien tiellä kristittynä me ei voiteta ketään. Me annetaan viesti, että naturalismi ja ateismi on voitolla. Ja loppujen lopuksi tämä jumalaton maailma odottaa, että me heitetään yli kaikki muukin, mitä he vihaa kristityissä. Ja jos me ollaan valmiit hylkäämään ensimmäisen Mooseksi kerran ensimmäisen luvun selkeä viesti, niin loppu menee helposti. Ja näin kristillinen kirkko itse asiassa on juuri tehnyt 1800-luvun loppupuolelta lähtien Suomessa myös. Naturalismi valtasi vähitellen kaiken ja Raamattu menetti merkityksensä, kun kristinusko on tämän puoleista etiikkaa, eikä enää Jumalan ja ihmisen välistä problematiikkaa. Tämän mä näytän usein, ja varmaan monet teistä on nähneetkin, kun täällä on tuttuja kasvoja, mutta Kirkkonummen lukion opettaja antoi tämän mulle 16-vuotiaan aineesta esimerkin, joka aina mua sävähdyttää, kun mä sen luen. Ja tämä 16-vuotias lukiolainen sanoo, että hän muodosti itselleen tiedelehtien perusteella aukottoman maailmankuvan, jossa ei ole Jumalaa eikä henkeä eikä tarkoitusta. Ja järjellä ajateltuna elämällä ei ole mitään merkitystä, on ihan sama, kuolenko nyt vai 50 vuoden kuluttua. Ja jos tällä tavalla ajatellaan, niin on ihan sama yleensä mitä tehdään.
Ja se näkyy yhä enemmän siinä, että ihmiset tekee, mitä mieleen juolattaa. Äärimmäinen esimerkki on tietysti, että aletaan ampuilemaan toisia pois. Pienempiä esimerkkejä, jotka on yhtä äärimmäisiä, on, että abortoidaan vammaiset ennen kuin he ehtii tänne kärsimään, tai poistetaan vanhukset, varsinkin kreationistit, jotka on eläkeikää päässeet häiritsemästä ihmisiä, koska ei heidän elämällään ole mitään merkitystä. Richard Dawkins, joka kantaa ylpeänä tällaista paitaa, jossa sanotaan, en tiedä näettekö sen, religion together we can find the cure, eli uskonto yhdessä me löydämme ratkaisun tähänkin ongelmaan. Hän sanoi, että uskonnollinen ihminen on epäitsenäinen, auktoriteetti, uskoinen, fanaattisuuteen taipuvainen, epäkriittinen ja tyhmä. Ja kuka meistä haluaisi sellainen olla? Itse asiassa hän sanoo hyvin syvän viisauden, koska ihminen luonnostaan on juuri tällainen. Mutta hän sanoo, että ateisti on älyllisesti itsenäinen ja kriittinen ihminen, joka uskaltaa nousta valtavirtaa vastaan etsien pyyteettömästi totuutta. Ja kaikki haluaa mielellään samaistua näin yleviin ihmisiin, jotka etsii pyyteettömästi totuutta. Meillä on Suomessa joukko julkisuuden hahmoja, mä näytän nopeasti. Mä en mainitsisi nimiä, ellei he itse olisi tullut julkisuuteen mainitsemaan. Syksy Räsänen, jonka nimi oli paljon yksinkertaisempi aikaisemmin, kunnes hän muutti sen syksyksi. Hän sanoi, että jakoavaimella on tarkoitus, se on tehty tiettyä tarkoitusta varten, mutta elämää ei ole valmistettu mitään varten. Elämällä ei ole mitään tarkoitusta. Ja tämän hän sanoo Helsingin Sanomien kuukausiliitteessä elokuussa, monen sivun artikkeli. Esko Valtaja sanoo, että elämä on fysiikkaa ja kemiaa, toisin sanoen niitä elementtejä, joista Mikko puhuu. Hän unohtaa kokonaan informaation. Kari Enqvist sanoo, että usko on viruksen aiheuttama oireyhtymä, se on eräänlainen mielentauti ja vakava sellainen. Tähän asti mä oon ihan samaa mieltä hänen kanssaan. Naturalistinen usko on viruksen aiheuttama oireyhtymä, se on mielentauti. Uskonto on miljardit ihmiset tartuttanut pandemia, ja tässä mielessä naturalismi sopii hyvin tämä kuva. Viimeksi tulin ulkomailla, Kari Enqvist istui siinä etupenkille, mutta viereinen paikka oli varattu, joten en päässyt puhumaan hänen kanssaan. Markku Myllykangas Kuopiosta on vielä värikkäämpi. Uskikset, pitäkää myrkyllinen taikauskonne, mutta niljakkaat näppin erossa tieteestä. Fundamentalismille on lyötävä luu kurkkuun, hiippakunnassa tyhmyys tiivistyy. Viimeisessä lauseessa voi olla jopa oikeassa. Anteeksi kaikille, jotka kuuluvat ja edustavat kirkkoa. Mä kirjoitin tämän kirjan, tämä ei ole mikään mainos, vaikka se voidaan sellaisesti tulkita. En ole yhtään tienannut rahaa tällä teoksella. Mutta mä kirjoitin tämän kirjan pyynnöstä rohkaistanekseni kristittyjä seisomaan maailman myrskyissä, joita kristittynä ei voi välttää. Joku voi löytää oman kommenttinsakin. Yleensä kun kirjoja kirjoitetaan, eipä niihin tule paljon palautetta. Mulla on nyt 45 henkilökohtaista viettiä kristityiltä. Miten se on rohkaissut ja avannut ja muuttanut heidän ajattelua. Ja täälläkin on joku, joka on tilannut niitä monta kymmentä ja lahjoittanut suvulle ja työtovereille. Ja juuri mun luona kävi yksi eläinlääketieteen tohtori, hakee 10 kirjaa, että lähettää. Nyt on yksi Cornellin yliopiston professorilla suomalaisella, yksi on Oulussa, yksi menee Saksaan, yksi menee sinne ja tänne. Yksi näistä kommenteista, toinen näistä kirjasi herätti minua radikaalisti, on yhden iltapäivälehden toimittajalta, joka on jo vanhempi. Hän sanoi, että tämä oli käsittämätön luhukokemus hänelle. Olemmeko me Pohjois-Koreassa tai entisessä Neuvostoliitossa? Mutta ennen kaikkea sen tarkoitus oli rohkaista ja auttaa ymmärtää yksinkertaisella tasolla. Mä otin mukaan toisenkin kirjan, jota mä suosittelen sen takia, että sitä ei monet huomannut. Se on tehty sarjakuvan muotoon, se on tehty nuorille, se käy kahden professorin välistä keskustelua. Ja evoluution ydinongelmat on tässä yksinkertaisesti esitetty. Ja
Tän on kirjoittanut itse asiassa kaksi opettajaa ja mun omia lapsia on ollut kääntämässä tätä suomeksi. Jos mahdollista, mä aina laitan nuoria käännöstöihin, silloin on pakko miettiä ja ymmärtää loppuun asti. Joku opettaja vei jo suuren osan niitä mukanaan tuosta pöydältä, mä otin niitä vaan 10. Mutta suosittelen sitä. Ja ennen kaikkea antamaan nuorille, jotka näitä kohtaa. Mä kerron tuossa omassa kirjassani ja siitä tämä loppujutustelu 15 minuuttia. Miten mä oon erilaisten professorien kanssa joutunut tekemisiin. Yksi mun oma professori oli fysiikkaa mulle opettanut, Jouko Virkkunen. Kun mä väittelin tohtoriksi, mun yksi kristitty ystävä sanoi, että kutsu ne professorit keskustelemaan kanssasi. Ja sehän kuulosti hirveän pelottavalta 30-vuotiaalta. Ja mä tein sen, ja Jouko oli yksi niistä. Hän tuli mukaan keskustelemaan. Me keskusteltiin 2 iltaa kristinuskosta ja raamatusta ja sen merkityksestä. Ja hän tuli myös televisioon sanoa, että hän pitää darwinismia ihan hulluna. Mä kerron näistä henkilöistä omassa kirjassani. Matti Nuorteva, Gösta Bruno, just sain tietää, että hän kuoli äskettäin. Hänen isoisänsä taisteli jo darwinismia vastaan. Birger Wijkin kanssa, joka oli kuukivien tutkija, istuin nuorena miehenä ja hän sanoi, että olet ihan oikealla jäljellä, me ei tiedetä mitään elämän synnystä. Oma professorini, mikrobiologian professori Pertti Markkanen, tuli opiskelijoiden pyynnöstä Dipoliin väittelemään mun kanssa. Mä olin silloin paljon nuorempi. Tämä oli 70-lukua. Ja opiskelijat oli pettyneet, kun Pertti oli kaikesta melkein samaa mieltä mun kanssa. Ja hän oli viimeksi mun eläkejuhlissa mukana. K.V. Laurikainen ei sen sijaan kovin innostunut. Hän kannatti jumaluskoa, mutta hyvin sellaista epämääräistä ja teististä. Hän oli meillä kotona kerran käymässä ja puhuttiin pitkään biologisesta informaatiosta. Ja hän myönsi, ettei hän sille tiedä mitään syytä. Mun oma biologian kirjan kirjoittaja Sven Segerstråle, ehkä olette tekin jotkut lukeneet suomalainen Segerstråle yleisbiologiaa, joka oli hyvin darwinismin täyteinen, niin paljon myöhemmin vanha mies soittaa mulle ja ääni vapisten sanoo, että hän on samaa mieltä. Ja mä olin hyvin hämmästynyt siitä. Eli tässä on joitakin tarinoita, joita mun kirjassani on. Mutta on sitten toisenlaisia professoreita, ja mä otan tässä esimerkiksi ensimmäisen virallisen Aalto-professorin Risto Niemisen, joka on eniten julkaissut Aallon yliopiston fyysikko, hän on oikeastaan. Hän kirjoitti Helsingin Sanomissa, että kysymys elämän syntymisestä on lähes vailla sisältöä. Elattoman ja elämän välillä ei ole laadullista eroa. Elämä on molekyylien prosessi. Elämän synty on vaiheittainen ketju kemiallisia reaktioita. Ja hän jopa sisäisellä professorilistalla Aalto-yliopistossa hyökkäsi mua vastaan kerran. Hän on niin kuin vannoutunut toisenlainen ajattelija. Mutta on hyvä huomata se, että professorikunnassakin on hyvin erilaisia ajatuksia. Professorit on hyvin kuolevaisia ihmisiä. Omalla alueellaan he tietää jotakin nykyään hyvin kapeasta asiasta. Mutta esimerkiksi elämän syntyalueella Risto Nieminen on täydellinen maallikko. Ei koskaan syntynyt tilannetta, että me olisi päästy julkisesti keskustelemaan. Biologian kirjaa tässä jo mainittiin, en käy tähän sen syvällisemmin, mutta tähän Risto Niemisen ajatukseen, että elämä on niin kuin oikeastaan selvää pässinlihaa, sen syntyminen, niin koko sivun kuva on BIOS, lukion biologian kirjassa, jossa kerrotaan, että UV-säteily, meteoriittipommitus, sähköpurkaukset, ja tulivuoren purkaukset antavat energiaa ja syntyy ensimmäiset molekyylit, mikä on täydellinen satu.
ja täysin vastoin sitä, mitä itse kemiasta tiedän. Piispat ja kirkko ovat olleet innokkaita, näiden kolmen kanssa on ollut tekemisissä. Mikko Juva kirjoitti hyvin voimakkaasti, kun käänsin aikanaan professori Wildersmithin kirjan, hän kirjoitti Hesariin. Aimo Nikolainen haukkui mut lyttyy rauhan häiritsijänä. Mua lohdutti se, että niin Jeesusta ja Paavaliakin haukuttiin samalla tavalla. Mikko Heikka, kirjoitin hänen esiintymisensä takia Espoon Seurakuntasanomien, että on ehkä aika erota kirkosta, niin hän vastasi hyvin ylimielisesti, mutta ei mun tekstiin. Muita piispoja mulla ei ollut kunnia tavata, mutta se, että pääsee piispaksi kirkossa, joka ajattelee niin kuin enemmistö ajattelee, niin todennäköisesti takaa sen, että heidän ajatuksensa eivät ole samanlaisia kuin minun ajatukseni. Yliopiston rehtorit olen ajanut monta kertaa kiusalliseen tilanteeseen Wildersmithin kanssa silloin, kun olin vielä nuori ja idealisti. Niin rehtori Åkerblom, joka oli kutsumassa Wildersmithiä Suomeen, pelästyi siitä kohusta, minkä hänen vierailunsa aiheutti, ja irtisanoutui täysin koko hommasta julkisesti vielä. Kari Raivio, kun me järjestettiin seminaari 99, johon professori Scherer, joka on tuohon kuvattu, tuli mukaan, päivää ennen seminaaria sanoi, että se pitää peruuttaa, jos sinne ei saada toisin ajattelijoita. Ja sitten kissojen ja koirien kanssa sinne saatiin filosofian professori Matti Sintonen nopeasti sanomaan jotakin Darwinin puolesta. Seminaari, joka todella sitten peruuttiin, tapahtui vuonna 2004, kun Ilkka Niiniluoto peruutti huolimatta siitä, että kaikki oli jo järjestelty ja amerikkalaiset vieraatkin oli jo melkein lentokoneessa tulossa. Nämä on asioita, joista mä tuossa kirjassani kerron. Yle on suhtautunut perin mielenkiintoisesti. Tässä on kuvia Evoluution syvät vedet -videosta, jota me oltiin tekemässä, ja siinä oli Pekka Reinikainen ja mun raamattupiirin nuoria poikia, ja Yle sitä rahoitti, ja ei uskaltanut näyttää sitä kyseistä filmiä, koska siinä esiinnyin minä, Yhdysvallan biologian professori Dean Kenyon ja Sigrid Scherer, ja haastateltiin jopa sellaisia maallistuneita tieteentekijöitä, jotka oli uhattu tappouhkauksilla, kun he kritisoi darwinismia muualla. Niin kesti 2 vuotta, ennen kuin Yle näytti tämän osittain rahoittamansa filmin, ja se tehtiin niin, että se oli pitkä perjantai, niin että varmasti kaikki ymmärtäisivät, että tämä on nyt uskonnollinen filmi. No sen, en mä tiedä, se löytyy mun kirjahyllystä. Mutta sellainen edelleen on olemassa mediayhtiö kuin Amicos, joka tämän ensimmäisenä työnään tuotti, että ehkä heiltä. Ja kun katsoin sen äskettäin, niin ei se hassumpi ole. Se on mun mielestä oikein hyvin tehty. Ja se, että se on Ylessä esitetty, kyllä se varmaan sieltä voisi löytyä. Saat tehtäväksi jäljittää se ja kerrot sen jälkeen kaikille, mistä se löytyy. Pelottelua olen kohdannut elämäni aikana monta kertaa. Se ei nyt enää niin tehoa, mutta nuorena se tietysti pelotti. Skeptikot ovat sen tehneet antamalla huuhaa palkintoja. Ne on myös antanut uudelle tielle Tapio Puolimatkan kirjojen takia. Von Steenberg, joka oli silloin Suomessa, häntähän nyt peloteltiin puolikuoliaksi Amerikassa. Kansainvälinen tiedeyhteisö, huipputiedelehtit paheksuivat häntä, koska hän oli hyväksynyt älykästä suunnittelua kannattavan artikkelin. Yhdysvallain senaatissa keskusteltiin hänen kohtelustaan ja tehtiin 2 virallista tutkimusta hänen toimistaan, ja kumpikin osoitti, että hän on täysin oikein toiminut, mutta siitä huolimatta hän menetti työnsä. Paul Nelson on toinen henkilö, joka silloin oli Suomessa. Mä muistan, kun mä pidin Sveitsissä ensimmäisen seminaarin 1981 ja otin kriittisen kannan darwinismiin.
Ja seminaaria kuunteli laitoksen tutkijoita, noin 50 henkiä, ja professori Fichter oli etupenkissä. Ja kun mä lopetin, hän käveli suoraan ulos ja paiskasi oven kiinni. Ja mä ajattelin, että näinköhän perhe Leisola lähtee takaisin maitojunalla Suomeen. Mutta ei tapahtunut onneksi niin. Maailmalla on ollut hyvin mielenkiintoisia tapauksia. Kaikki tietää Stanley Millerin ja hänen elämänsyntykokeensa. Tämä kaveri tuossa on Arthur Weber, joka oli NASAssa töissä ja on elämänsyntytutkija. Ja mä hänen kanssaan juttelin. Hän myöntää, että eihän me mitään tiedetä elämänsynnystä, vaikka julkisuus toisin sanoo. Tässä olin sukiakin illallisella. Huomaatte, että tuoleista puuttuu jalat. Ja kun 4 tuntia istuu tällaisella tuolilla mun polvella, joka ei taivu tämän enempää, kun se on leikattu joskus jonkun kirurgin toimesta tällaiseksi. Niin professori Yamada kysyi multa, että uskotko sä sellaiseen uuteen tekniikkaan kuin proteiinien muokkaus, joka on englanniksi protein engineering. Me otetaan proteiineja ja muotetaan niiden ominaisuuksia, parannetaan niitä. Ja mä sanoin, että en mä tiedä, kun se oli juuri uutta silloin. Yamada sanoi, että minä uskon Jumalaan ja että Jumala on tehnyt kaikki täydelliseksi. Mä en tiedä, mitä hän sillä tarkoitti, mutta näin hän sanoi. Mutta se väritti tämän pöydän keskustelua. Tässä mä olin vastaväitteen oikeastaan väitöskomitean jäsenenä Belgiassa. Ja oli paljon emmitty sitä, että kutsuvatko he mut ollenkaan sinne, koska he tiesivät just mitä mä ajattelin. Ja väittelijän väitöskirjan aihe oli tämä protein engineeri, proteiinien muokkaus paremmaksi. Ja hän oli tehnyt 1 000 000 mutaatioita eikä saanut mitään aikaiseksi. Ja itse asiassa nämä monet muutkin tässä väitöskomiteassa sitten alkoi viitata muuhun, kun mä esitin laskelmia, miten epätodennäköistä on, että hän millään sattuman prosessilla voisi parantaa proteiineja. Wim Sothart tässä sanoi, että ihan niin kuin professori Leisola sanoi, niin kyllä olisi parempi käyttää älykkäitä menetelmiä kuin sattumanvaraisia. Pieniä välähdyksiä pitkältä polulta. Tämä kuva, tässä on meidän perhe, vähän pienempänä, eli noin 30 vuotta sitten. Professori Fichter ja hänen vaimonsa on meillä. Hän oli mun esimies Sveitsissä ja se, joka käveli ja paiskasi oven mennessään kiinni. Professori Fichteristä tuli hyvin hyvä ystävä mun kanssa. Hän kävi meillä. Me yövyttiin jopa heidän alppiasunnossaan tuossa muutamia vuosia, 5-6 vuotta sitten. Puhuttiin hengellisistä asioista koko ilta tietämättä, että rouvalla oli syöpä ja hän kuoli vähän sen jälkeen. Ja niin kuoli sitten professori Fichterkin. Mutta hän törmäsi meidän kautta koko ajan hengellisiin asioihin. Ja iso askel oli, kun hän kävi meillä, niin hän sanoi, että en ole ollut kovin hyvä isä. Ja silloin kun ihminen alkaa tajuta, että ei hän ole ollutkaan niin kovin hyvä kuin hän luuli, niin silloin mennään oikeaan suuntaan. Toivon, että tapaan heidät. Tiede. Tämän kuvan mä oon näyttänyt tässä viimeksi tässä salissa muistaakseni, jotka oli täällä silloin on nähnyt tämän, eikö niin? Tämä on yksi mun suosikkielokuvistani niille, jotka ette tiedä. Valamiesten ratkaisu, 12 Angry Men. Valamiesten tehtävä on tuomita nuori latino murhasta. Ja kaikki on varmoja, että hän on syyllinen. Ja yksi alkaa epäillä. Hän sanoo, että eihän me nyt ilman keskustelua pitäisi ketään tuomita kuolemaan. Henry Fonda sanoo, että jutellaan nyt edessä, suututtaa kaikki muut. Hän sanoo, että ehkä hän on syyllinen, mutta pitäisihän meidän nyt vähän pohtia, että tässä nyt on kysymys jonkun tuomitsemisesta kuolemaan. Ja se elokuva etenee niin, että yksi kerrallaan ihmiset muuttavat mielensä ja lopulta latino nuorukainen vapautetaan ja kaikki huomaa, että ne todisteet eivät olleetkaan mitään todisteita. Ne vaan näytti todisteita. Ja siitä on pohjimmiltaan kysymys. Fyysikko Richard Feynman sanoi, että tieteen pitäisi olla epäilyksen kulttuuria. Ja kun menee keskustelemaan meidän johtavien naturalistien kanssa, he sanoo saman. Paitsi,
että me emme saa epäillä naturalismia, evoluutiota, Big Bangia ja monia muita asioita, jolloin he ovat itse asiassa ristiriidassa itsensä kanssa. Rehellinen skeptikko altistaisi kaiken. Luominen merkitsee jotakin ihan muuta. Tämä on kuva tuosta uudesta kirjasta, joka me Pekan kanssa toimitettiin. Jeesus teki ihmeitä, eli luomisihmeitä. Tässä hän parantaa spitalisen. Hän tekee sen hetkessä, sanan kautta, jolloin luonnollinen prosessi muuttui luomisprosessiksi. Hän parani, mutta sen jälkeen hän alkoi taas vanheta ja kuoli aikana. Luominen merkitsee sitä, että Jumala sanan kautta puuttuu todellisuuteen, tekee jotain, mutta sen jälkeen se alkaa rapistua. Sama tietysti pätee kaikkeen. Mulla on tuossa mielestäni aika upean näköinen Subaru pihalla, jolla ajoin tänne. Sen on insinöörit tehneet ja suunnitelleet, mutta se on altistettu nyt luonnollisille prosesseille ja se väistämättä vähitellen lahoaa ja ruostuu pois alta. Tämä on viimeinen kuva ja sitten me on käytettykin tämä aika. Ei tätä tarvitse lukea, tämä on Efesolaiskirjeen 2. luvusta. Jumala on eläväksi tehnyt teidät, jotka olitte kuolleet rikoksiin ja synteihin. Ja vasta kun tämä tapahtuu ihmisen kohdalla, hän voi alkaa nähdä tämän todellisuuden sellaisena kuin se on, eli oikein. Jokainen meistä katsoo jonkun filosofian läpi tätä maailmaa. Jos mä katson teitä ilman laseja, kun mulla on huono näkö, te kaikki näytätte kauniilta. Sitten kun mä laitan lasit päälle, mä näen todellisuuden. Vai naiset näyttää kauniilta? Kiitos paljon.